Se on morjista päivä ja laitetaan säkki nyt 45 000 tillojen arvonta, vaikka 46 000 näyttää olevan kohta noita tilloja täynnä, niin nopeasti on tullut, eikö kiitos kaikille uusille ja uusille, ketkä on tullut tähän seikkailuun mukaan. Ja minä olen tässä kahtanut näitä läpi näitä kommentteja. Laitetaan nyt Tuomoselle, kun hernekeitto kalastaa. Ei ole pottukoira kalastaa, mutta hernekeitto tuntuu kalastavan. Niin pistetään hernekeitolle, hernekeitto kalastaa. Jos muissa arvonnoissa niin harmitellut siellä, että harmitellut muutaman kerran, että ei ole voittoa tullut, niin pistetään tuota sinne semmoisen osoitteeseen sitten, niin tuota pussukka ja ei muuta kuin onnea ja kovaa kalastusta vaan. Sitten tosiaan pikkuhiljaa, kun tässä tuota valmistaututaan pilkkikaatteen, aletaan valmistautua ja muuttiin valmistautua, niin siellä on tosiaan nämä Veikkaustoren verkkokaupassa nämä kirpuvapaat löytyy, punaista ja vihreitä vappo. Ja tuota vihreä on isolle jikille ja punainen on pienelle. Eli se punainen vapa on vähän löysempi ja vihreä vähän jääkempi. Pystyy niillä uittamaan tasureitakin, mutta ne on jikipilkintää suunniteltu. Ja tuota niitä tosiaan löytyy siltä ja sinne tullaan vielä lisää. Tässä pikkuhiljaa noita pilkkisettiä ja tuota sitten tullut tasureita, reppuja sinne on tullut, että sinne on tullut jonkun verran jo ketkä rupeaa nyt täydentämään sitä pilkkihommaa, vehkeitä, niin käykkeen kahtumassa, että sinne on tullut vähän sitä sun tätä. Ja itekin on tässä nyt niin pientä esivalmistelua alkanut tekemään ja tämä tullut sitten mulle pilkkipulukka. Elikkä ensi kaupassa nyt tullut uudet ahkiot kanssa. Uudenlaiset ahkiot, niin minä tämän sitten kiinnitän ahkion. Tähän tullut tosiaan tämä kans sitten päälle. Kans tullut tuohon päälle. Ja tässä on kaiku, eli siinä tullut se Hummingbirdin Helix 7. Se on kiinni siinä. Vähän tuota vaakko ja työkalurasioita on siinä kyleessä. Jollekin puolelle tullut sitten tuolta niin vapaatelineet tähän. Sitten tältä sisältä löytyy, niin siinä on taas esimerkiksi näitä kalapeleen tasureita. Näitä tullut kanssa sitten Veikkaustorille ja omilla väreillä tullut kanssa kalapele, eli ne on kanssa käsin tehtyjä tasureita. Semmoset on. Sitten siellä on sitten näitä uusia päätä tuohon jikipilkintään, mihinkä saa tuohon sitten kätevästi sen kolme harakoa kun kiinni alla, että sitä ei tarvi ennen ruveta väkertämään mitä millään muulla. Sieltä löytyy jasuu näitä kuhalle pilikkejä. Muitakin tullut uusia vielä tälle kaavelle, missä on eri värisiä. Siihen minä sitten laitan varmaan jikejä tähän. Parrampia sairoja 8 tuuman ja tai 8 senttistä ja 5 senttistä todennäköisesti. Siinä on kätevästi käden ulottuvilla. Siellä on sitten muuta. Tuolla on tasureita lisää mulla. Tasureita löytyy lisää. Muuta tarviketta, että tästä se pikkuhiljaa alkaa väkertely, että katsotaan minkä näköinen setti sitten on. Setti sitten on, kun pulukat tulee ja nuokussa tehtyä ja palaamista. Siinä vähän vapoja sitten. Vähän morrivapoja. Sitten noita jikiä. Tasurivapoja. Ei ne kesken pitäisi loppua. Ne jos loppuu, niin siellä on sitten lissee löytyy. Lissee löytyy tuota vapaa-kalustoa.
Mutta semmosia. Semmonen on nyt alustavasti sinne laitettu, että se ei tarvitse kuin pyrkätä sitten pulukkaan kiinni. Niin tuo setti, niin sillä piässä jo aika pitkälle. Mutta ei mitään. Se oli tosiaan arvonta ja ei muuta kuin vielä kerran onnes olokko voittajalle ja jatketaan näissä kuvissa ja tunnelmissa ja voi olla, että perjantaina minä saatan lähteä käymään, että tuolla järvellä on nyt heikko, sen verran heikko ollut, että kaloja kyllä löytyy, mutta kala on ollut huonolla otilla, ei sille maha mitään, niin voi olla, että perjantaina lähden mahdollisesti käymään niin yhdellä lammella, missä on sitten kirjolohta ja sitten siinä on nieriätä. Nieriätä löytyy kanssa sitä lammesta. Että lähden koettamaan sieltä ja tekisi vähän kirrejaksoja ja semmoista. Että tässä on vielä nyt kuitenkin mahdollisuus, niin ehkä pari viikkoa mahdollista tehdä vielä pari kolme jaksoa ennen kuin sitten alkaa pilkkihommat avovesikautta. Kerkiä sen verran vielä mahdollisesti tekemään. Mutta ei mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.